Lauri Laatusoittimilta terve. Mulla olisi muutama pikku juttu tässä ennen joulua ja mennään tuohon nuotio ääreen lämmittelemään, niin kerron ne siinä. Eli joulu on tulossa ja Laatusoittimillakin on siihen reagoitu sillä tavalla, että me on nyt kaikille asiakkaille, jotka tekee tilauksen ennen 15.12, niin me asennetaan ilmaiseksi 500 euron arvoinen Piano Lifesaver-systeemi, eli se on tämä piano kostutin. Kostutinhan sitten huolehtii sen pianon kosteustasapainosta, joka auttaa taas sitten sitä pianoa pysymään paremmin vireessä ja turvaa myös sen pianon rakenteita. Lisäksi meillä on nyt saatu suuri erä pianoja tuonne, eli meillä sieltä löytyy valkoista, mustaa. Sitten meillä löytyy hyvä määrä erilaisia flyykeleitä, on isompaa, pienempää ja niitäkin on sekä mustana että valkoisena. Nettisivuille on nyt sitten saatu tämmöinen ostajan opas, mikä helpottaa sitten sinua siellä kotijoukoissa niin tekemään sitä tilausta, eli sä osaat ottaa sitten asioita huomioon siinä pianoa ostaessasi. Ja tahon Laatusoittimen puolesta toivottaa oikein rauhallista jouluodotusta.